luvat. Meidän täytyy nyt lähteä kotiin. Sä lupasit. Niin. Mitä minä lupasin? Että mä saan käydä ostamassa leluja ja mä vaatteita. Mutta meidän on pakko. Miksi tietää mitä tänne? Ja tuu hakea työharjoittelun jälkeen meidän. Hyvä on. Sä unohdit jotain? Lompakkoniko? Unohdit antaa meille molemmille rahaa. Eurot varmasti riittävät. Äiti, 100 tänne. No ei minulla muutakaan taida olla. 100 molemmille. Ostakaapa jotakin, mikä ei ole hyödytöntä. Tuliko selväksi? Tuli. No hienoa. Mä menen vaatteostokselle. Väistö. Niin. Ja mä menen tonne. Sori. Ehkä mun kannattaa laittaa rahat tonne. No laitan ne myöhemmin. Ei. Kivaa, jee. Kato Oho, mä taisin pitää joku auton. Ainakin toi niin hieno. Ja toi. Ja pikkusikka varmaan tykkää tosta. Joo. Ja toi rusetti tuolla. Joo, se niinku se. Ja toi. Miksi ei mene sinne? Mene nyt. Joo, ja toi rusetti. Joo. Ja toi harja, mulla ei oo harjaa. Sitten mä voin harjata hiuksia. Ja noi lenksut, ihanat. No, sit mennään kattoo herkkuja. Ei täällä taida olla mitään kiinnostaa. Oho. Onko pikkusisko hankkinut mitään? Ostan kahvin. No jään tänne syömään silloin. Laukku siellä. Minä avaan sen. Noin. Ja hain sinne monta. Pysy nyt paikoillaan. Monta lelua. Toi ei itse. Toi. Toi. Ei, pallo meni. Tuolla. Anteeksi. Toi pupu. Hei, minne se meni? Tuolla. Anteeksi, hei. Eikös tuo lapsella ole käytöstapoja? Noin. Ja sitten vielä toi. Ja noi. On ihana. Ja sitten en mä halua. Enkä ton. Se on iso ja hieno. Laita sitä takaisin. No niin, nyt mennään siskon luo ja mennään maksamaan ja kotiin. Äiti tulee hakemaan. Siska, ups. Olen valmis. Niin minäkin. Otitpa vähän tavaraa. Joo, tosi vähän. Mä otin niin vähän
niin paljon kuin laukkuun mahtui. Päivää. No päivää. Mitäs neidit ovat ostamassa? Mä oon ostamassa nää. Oho! Tuo. Saako kaikki nämä 2 €? Katsotaanpas. Sodalla saa nuo sinun kampeesi. 150, kiitos mut. Ja tuon toisen neidin maksaa 50. No hyvä, sitten molempien riittää. Kiitos ja totisesti tervetuloa uudelleen. Täytyy pakata ja odottaa, että äiti tulee hakemaan. Hänellä oli työhaastattelu ja hän tulee aivan pian. Mä ostin sille hienon, ihanan, ihkun hatun. Sisko. Joo. Okei, mä tykkään hatusta. Tosi kiva. Joo, kiva. Mä haluan ton kruunun päälle nyt. Minkä kruunun? Hei, tää ostit sä itse oikein kruunun? No en, kun leikkikruunun. Se on niin hieno. Kato. Eikö se ole hieno? Ja sit mä ostin ison nainen. Ups. Noin paljon. Nyt niitä on niin paljon. Okei. Mikä sille tuli? Älä muuta kysy. No varmaan se, että ostitte liikaa tavaroita. Op.